Ja jumalauta, kun ne kattos nää laiturilankutkin melkein yhtä paksua tavaraa kuin noin huvilarakennuksen seinäherret ja kattopainot. On mahtavan leveitä lankkua kyllä. Että sitä sopii pomppia paikallaan, vaikka mäkin painan perkele 1,5 kiloa kuteen niskassa. No niin. Et kyllähän mä jumalauta melkoinen körmy taikka tiikeri aina ollut. Kyllä. Kun mä tuon järvessä plutaan ja vielä nää zebrakuviolliset akkojen bikinin päällä. No, tää sinilevä tai tollanen oksettavan näköinen mössö, tollanen mitähän lienee leväkukintoa tuossa rantavedessä, niin se on tänä kesänä tainnut kuitenkin hillitä niitä suurimpia uimahimoja tälläkin järvellä, vai kuinka? No mä olen ite ehtinyt polahtaa vasta pimeässä tonne järveen. Jaa. Et sikäli siitä ei ollut mitään haittaa. Ja mä kuulen vielä tällaista paksunahkasta ja plösönpää sorttia, niin kuin sinäkin. No sitä niin nyt en tiedä. Ei mulla mitään oireita siunaantunut. Eiks ne on nyt niitä akkoja taikka vaimoja, niin kuin se vitu kutinakin, toi märkivä mätäs. Niin, me nimittäin vierailemme tänään täällä kunnanlääkäri ja gynekologi Tapani Tappi Mertasen kesäviettopaikassa Villa Mesolassa, missä isäntä ilmeisen onnellisena ja tyytyväisenä lataa akkujaan vielä näin loppukesän lämpiminä iltoina ja öinä. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tarkoituksena on tohtori Mertasen opastuksella tutustua yhteen Suomen suurimmista hiivasieni esiintymistä. Vai voidaanko tässä yhteydessä puhua viljelmästä, kunnanlääkäri ja gynekologi Tapani Mertanen? No kyllä siellä sellainen kuhina ja kokeruus käy siellä Seija taikka mun vastaanottoapulaisen alushousuissa. Et kyllä mä sitä pitäisin niinku lähinnä luonnonoikkuna. Vaikka silloin muuten perse, kun paratiisi niinku se lievällä yläasteen englanninopettaja Jarmo Tehiluoto totesi. No niin. Keroluotolla tässä Ciao. Nyt mäkin olen huomannut, että koe-eläinpuisto-ohjelman jälkeen lopussa seisoo. Siis kiitos tai alku aina hankala. Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelma lauantaisin suorana lähetyksenä kello 18 alkaen ja uusintaan keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Mahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee. Mahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee. Mahtava meno, tiukka etukeno, herkällä tatsilla, rumpusatsilla, jee. Ja se sun juotajakaveri sit kyseli, niin. että oleks mä minkä verran miehiä roplannut. Gynekologi. Sille piti sitten se pikahuolto ja sojottimen säätö järjestää. No voi herran tee. Kuollahan sillä roisin kokoiset ne rotkottimet. Niin kai ne taitaa olla jo. Mut kun sekin on jo ikämies, niin se tuppaa, se töttökin ole sitten jo pelkästään niinku liehuva liekin varsi. Vai niin, no täytyy muistaa mainita Arskalle asiasta. Joo, ja vaikkei se mikään nauruasia no niin ei kyllä millään meinannut pysyä pokka päällä, kun se siinä sen seipään kanssa sohi. Ja vatkas ja vemputteli ja veteli käteen. No hyvin helvetti. Vaikkei siinä sen kummemmasta ollut kyse, kun siitä, että se oli vaan väsynyt. Mitä dokannut tietysti perkele monta viikkoa. Monta yötä peräkkä oli niiden fänirouvien villavirsuja pitänyt vanuutella. Vai niin? Niin kuin aamuun asti. Et kyllä siinä väsyy sitten se lemmenluikero, kun lotkussa jumalauta uittelet sitä, vaikka olis millainen markkinavärkki. Kyllä. Oh yeah, my name is Tenkanen, Aarne Tenkanen. Ja Radiomafian suora koe-eläinpuisto-ohjelma alkaa lauantaisin heti kello 18 uutisten jälkeen. Nyt vaan hintapullisen syöksyhampaan takas sorteihin ja lopetat läppimistä.
Sori vaan, mut mä en oo mikään rööriroopi. I like girls. Oh baby, it's our time. It's our time. My time. Se mulle tuli näin Yleisradion tai Radiomafian ulkopuolisena yhteistyökumppanina ja tuotantoyhtiön edustajana täytenä yllätyksenä, että sä toimit tätä nykyään Yleisradion nuorisokanavan eli Radiomafian työpaikkalääkärinä. No perkele, kun silloin pikkujoulussa pyysivät. Eivätkä sitten enää kehdanneet ruveta perumaan puheita. Vaikka kyllä mä sen harvan jaskan naamasta näin heti. Se on Jukka. Se ei siitä Paula vai Pauliksi on nimeltään se Makkonen. Pauli on Makkonen. Niin sen ja sitten se Tero-ideasta ollut ihan yhtä innoissaan kuin se muu ryppyporukka. Vai niin? Mut rapatessa roiskuu. Kyllä. Niin kuin Tero sanoi, kun se appiukon kanssa muuras piippua ja Kostan lorautti sieltä katolta soppakattilaa. On se. Vittu, se on rivo jätkä kyllä. Ja hullu mies söi sitten sen kiissen. Niinpä. Mutta on siellä Paulakin On Paulakin, kyllä. Mä sitä just sen honeymoonin jälkeen pääsin räpläämään. Katos perkele. Ja ne kuvat on nyt siellä taiteilijakahvion seinällä. Ahaa. Mut siitä nyt ei kellekään tarttis kertoa, että kenenkä kuvia sinne on ripustettu. No ei kai sitä nyt. Et jääkö se niinku meidän kahdenväliseksi salaisuudeksi tai kolmen? Kun kyllä se Paula niistä polaroista itsensä tuntee tai tunnistaa. Niin meidän kolme ja arviolta kuulee ehkä 200,000 radiokuuntelijan, koska tää on Tappi suora lähetys. No niin, tietysti. Kyllä, valitettavasti. Joo, ja Paula kun vielä toivoo, että sitä ei merkattaisi edes mun potilasrekisteriin tai mihinkään kortistoon. Kun se sulhasen suku voisi tykätä huonoa. Niin. Kun se on niinku paremmasta perheestä. Tai se kertoi Paula, ettei hänen tarvitsisi enää päivääkään pakertaa siellä pajalla tai turhanpäiten pällistellä tarkkaamon puolella. Kun se on niin rikas se mies, että niillä on nykyisin kotiapulainen. Ahaa, just. Joo. Ja vaan sen takia, että Paula pääsee pikkasen niinku tuulettumaan. Just. Niin, tai leikisti niinku töihin. Kun harva sitä nyt joka päivä erivärisellä Jaguarilla käy töissä. Niin on äänitarkkailijasta ainakaan jo. Ja ne kultaiset rannerenkaat ja kaulakorutkin painaa perkele vähintään 5 kiloa. Mahtavat on korut. Et sellaista lastia kun roikottaa ranteessa tai tuossa kaula ympärillä, niin siinä on jo se vaara, että niskanikava niksahtaa sijoilta. Kyllä, jos 5 kiloa painaa. Vaikka se oli sen painavimman kultariipuksen jättänyt kuulemma kotiapulaisen kiilotettavaksi. No niin. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin Keskus Oy, miesten asusten valmistavo ja pukuvuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurilas. Radiomafia kiittää. Ai tyttöjen kanssa tää touhuu tietysti toisella. Hyvin sä siinä heilut nyt ja ketkuttelet. Niillä on se lantioseutu niin paljon eläväisempi. Kun jätkät on niinku jäykempiä. Jäykempiä? Siis mä puhun nyt lantiosta. No niin. Mitä merkitystä sitten tällaisella TM- tai temppujumpalla voi työntekijän yleisen hyvinvoinnin kannalta olla? Vaikuttaako tämä jollain tavalla työtehoon tai mielen virkeyteen vai mihin ihmeeseen?
No tuskin täällä on muuta merkitystä kuin se, että mä kirjoitan radiomafialle isomman laskun. Ja laitan jo muutenkin suunnattoman suuren summan perään vielä 1 nollan lisää. Voi herran. Mut jos he tykkäävät, että on tarpeellista, niin piruaks mä siihen sitten sen enempää puutu. Niin, kun tietysti tällainen taukojuppa tai hytkyttely ja nytkyttely vaatii vitusti kontrollia. Kyllä. Taikka itse hillintä, varsinkin esimiehiltä. Kun tää voi venyttelyinen päivineen kestää parhaimmillaan sellaiset 6-7 tuntia. Taukojumppa. Niin. Et se tehokas työaika voi sitten jäädä yllättävän lyhyeksi. Joo, ja niin kuin vanha kansa jumalauta sanoo, että työntekijänsä opettaa. Tai se pitää lopettaa. Työ. Ei sitä mäkin olen niinku siellä vastaanotolla soveltanut. Kun siellä kans ravaan räppälät turvoksissa ja röörit tukossa vaikka minkälaista mimossa. Niin varmasti, joo. Ja se on sitten ihan sama, että mitä niille sanoo, kun puutteessa eläviä kanssa pitäisi piahtaroida. Ei kai nyt sentään. Et mä olen nyt ite ajatellut, että jumalauta, jos mä perustaisinkin disko. Diskon? Niin, tai joku tanssilavan lievälä. Kun pohjimmilta, niin mä olen aika peto tuolla parketilla. Tanssiva takapuoleen tiiraaja. Niin kuin Seijakin sanoo se mun sihteeri. Kyllä. Mä pidän lomat sitten, kun mua itseäni miellyttää. Niin. Et se tässä ammatissa on niitten sormileikkien lisäksi niinku parasta. Sormileikki. Ja tietysti se työympäristö on myöskin aika mukava. Kyllä. Mut tossa on sulle nyt katseltavaksi niitten sun kollegoitten skarvahaitarit ja vielä värikovena. Jumalauta, katsotaan jo. Tässä on kaikkien vissiin. Kun se kävi se Yleisradion kovapalvelun kaveri kovaamassa siellä verhon takaa nää nahkavirut. No mitäs nää on tässä sitten tämmöset? Tossa on pari nuoremman toimittajapojan pelivehkeetti oikein niinku edustavimmillaan. Kyllä. Vaikka Nuoria niissä poikia. nyt paljon kehumista olekaan. No eipä Kun juuri. toikin on kuin joku räkäpiiska ja vielä tolleen niinku toispuolinen. Kyllä. Niin. Ja tässä on sitten se radio- ja TV-julkkiksen jättimellä. Mikä jättimellä ole kyllä. Tollanen juikuläjäpä. No lähinnä joo. Jäpätin. Ja tossa kuvassa se kikattaa kuin koulutyttö. Kun niin kuulemma kutitti ne omat kädet. Siinä ne on. Ympärillä sormet. Ja tossa kuvassa se Katoppa, joo. sekuntia myöhemmin laukes. Et se ollut kuin hetken juhla. Tai niinku se mun opiskelukaveri. Yksi Lehtisen Raikka aina totesi, että todisteet voitte käydä lukemassa lakanoissa. Ja miten se tähän niinku liittyy, jos kaveri lakanolle laskee? No siten, että tässä on nimenomaan ehkäisystä kysymys. Tai niin kuin mä sinne julkiksellekin sanoin, että muistakaa käyttää kumia. Niin. Tai niin kuin Raikka sanoi, että kumi laulaa, ääni on se työn. Vai oliko se yön? Näin kai se oli, joo. Kun se teki sitä silloin opiskeluaikoina ihan niinku työkseen. Mitä? Se sitä tutkimusta, että monenko kanssa ehti ennen kuin kulli on kovassa käytössä kokonaan kulunut pois. Sellaistakin voi sattua vai? Kun se on vielä vanhoilla päivilläkin varsinainen sydänten murska. On varmasti, joo. Niin siis tää Rami taikka Raikka. Joo, kyllä. Niin, kun silloin kans tällainen. No niin, hyvä. Melkein vieläkin. Kyllä, ja timmonen määrä sulla on näitä valokuvakansioita. Me nimittäin tohtori Mertasen kanssa istumme tällä hetkellä tässä laiturilla ja selailemme näitä albumin sivuja, joilla näistä
Nimistä päätellen esiintyy monissa kuvissa kyllä tuttujakin, tosi vähän ehkä eri vinkkelistä kuin yleensä. Sä tarvitset tutkimustyössäsi ilmeisesti melkoisen määrän tätä kuvamateriaalia. Voidaanko sen sitten vertailla näitä värkkejä keskenään vai kuinka? Me taisit katella ihan muuten vaan. No niin. Kun tää on vähän niinku tällainen keräilyharrastus. Kun toiset kerää postimerkkejä tai tulitikkurasia etikettejä. Sulla on niinku pimpin kuvia. Niin me ollaan nyt pari mun gynekologikollegan kanssa kilpailtu, että kenellä on niiden kuvia siitä niin sanotusta 3. kainalosta. Sinä johdat vissiin. Joo, kun voittaja saa sitten omakseen ne muittenkin kuvat. Eli the winner takes it all, niin kuin sanotaan. Pari kertaa mä olen itekin ajanut itteni ihan posliiniksi. Niin. Ja se on sitten herättänyt hilpeyttä. No, epäilemättä. Etten mä kehtais saunaa mennä muitten mukana niinku tää Makkonen. Se Paulin kuva tässä. Vai olikohan se Harvakin kanavapalaverissa ilmoittanut, että hän aikoo tästä lähtien käyttää sukunimeä Hard On. Jukka. Ainakin kaikissa kansainvälisissä yhteyksissä. Vai niin? Kun just oltiin Radiomafian johtoryhmän tai kanavan päällystön kanssa Ruotsissa, siellä Jönköpinkissä, missä ne vasta opettelee käyttämään niitä soittolistoja. Ne on vielä jäljessä tossakin asiassa. Joo, kun siellä toimittajia vielä suorastaan jumaloida. Niillä on kaikilla oma kotitalot ja Volvot ja veneet ja vähintään 5 miljoonan kruunun tulot vuodessa. Oho, aika hyvin pyyhki. Kun tää Suomessa olla kuulemma tyytyväinen, jos tavallisen toimittajan työstä maksetaan 1,5 tonnia kuussa. Eikä se nyt sentään. Siis niinku bruttona. Niin joo. Kun mä itse velotan saman suunnilleen tunnissa. No nää on nyt niitä teepaitoja. Niin on noita koeläpusto-teepaitoja, kyllä. Tai mä tällaisen tilasin itselleni sieltä Yleisopista. Et jos joku muukin tällaisen aino Radiomafian koeläpuisto posaka tai paina tahtoo tilata, niin se osoite on Yleisop postilokero 77 00024 Yleisradio. No niin. Ja tää riepu tai rätti maksoi muistaakseni jotakin 7-80. Et sehän on Suomesta ilman. On se edullinen. Niin, mut oisko sille yhdelle retkulle voinut sen toivelevy soittaa? Millä helvetin retkulle? Kun se uhkas Raine, että se rupee muuten kiukuttelee taikka kirkkuun. Kun sillä on radio mukana siellä Tallinnan risteilyllä. Ja se on kuulemma ainakin 100 kertaa toivonut sitä Humppaveikkojen hittiä. Hän sinun on jee. No tää nyt tuli niin äkkiä, että se on vähän vaikea luvata mitään, mutta katsotaan tai oikeammin kuunnellaan, kuinka näpsästi ja näppärästi ne äänilevystön tytöt ja pojat sieltä sen levyn löytävät. No siinä oli taas elävä esimerkki siitä todellisesta tehokkuudesta, mistä Yleisradio ja Radiomafia etenkin ovat jo entuudestaan tunnettuja, eli kiitokset vaan levystön ja tietenkin myös tekniselle henkilökunnalle, joka yleensä saa vastaanottaa vain pelkkiä haukkuja. Kuten tässä Yleisradion sensuuri- ja turvallisuusosaston kautta minulle toimitetussa kirjeessä, missä nimimerkki Huisin Jumpura kiroaa alimpaan Hornan tuuttiin koko äänitarkkailijoiden ammattikunnan, koska koeeläinpuisto-ohjelmissa ei hänen mielestään kiroilla riittävästi, vaan ilmiselvästi kaikki kirosanat ja herkulliset hävyttömyydet saadaan poistettua jonkin teknisen lisälaitteen avulla jopa suorista lähetyksistä. Sen sijaan juontajakollega Tenkasen puheen feidaaminen kuulumattomiin on nimimerkin mielestä yksinomaan parantanut ohjelmien tasoa. Jos ei mies kerran muusta osaa puhua kuin pipulistaan, toteaa siis nimimerkki Huisin Jumpur. Tää on taivas.
Kai se on jotenkin niinku tässä ajassa, että kaikki on sallittua. Niin se voi olla, joo. Et sä voit tehdä mitä sä haluat. Mut mullahan itselläni ollut aina niinku haaveena esiintyä Elviksenä, vaikka jollakin nakkikiskalla. Elviksenä? Tai nakarilla, että mä voisin samalla vaikka myydä niitä nakkeja. Ja sitten esittää sitä mun Elvis-imitaatiota. Vai niin? Ja mielellään tietysti se paljettipuku päällä ja bootsit jalassa. Tai sit vaikka alasti, jos se nyt perkele siitä on kiinni. Tai sen pituudesta. No eikä sen pituudesta. Ei silloin korillallakaan kuin 3 senttiä. Toteaa ne selvimmin sukupuolisesta poikkeavuudesta viestivät signaalit löytyvät lähes jokaisen vaatekaapista tai komerosta. Vai niin? Eli farkkutakki tai blazeri ja farkkuliivi tai paita tai yleensäkin farkut. Kaikki kesäpainat, sandaalit, kaikki miesten silkkiset alusvaatteet, varsinkin bokserit ja tangat, lippikset ja lierihatut, aurinkolasit, kaikki korut, jopa vihkisormukset. Oho. Ja oluen juonti. Oluen juonti? Niin, missä mies tavallaan tökerösti peittelee mielihalua päästä ryystämään ryydyvaahtoa. Jumala. Ja lista on lähes loputon. Joskin Jönsseni mielestä etenkin terasseilla tyrkyllä istuvat iloveikot ovat ainakin Oslossa jo todellinen maanvaiva. Iloveikot, niin, vai ja niin? tää sama ilmiö on selvästi leviämässä nyt tänne Suomeenkin. Terasseilla istuvat iloveikot. Onneksi nyt on talvi tulossa. Kyllä. Ja eiks me nyt voitais sopia, että se hilan vitkuttaminen ja järjetön jystäminen lakkaisi edes tän ohjelman ajaksi. Eli kuunnelkaa näitä lähetyksiä. Toivoo nimimerkki Uolevik, sun alapäätäs nuolevi ja siihen kuka ties kuolevi. Radiomafian Koeläinpuisto-ohjelma lauantaisin suorana lähetyksenä kello 18 alkaen ja uusintana keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Laitan levytoiveen, mä lupaudun esittämään koko kanavan miespuolisen henkilökunnan, samoin kuin Jollas TV-hallintopuolen ylimmän johdon ja rakenteella olevan Kuninkaanmäen uuden keskuslinkkitornin mittamiesten sekä Kellokankaan räden puolesta. Eli mikä se kappale on? Tän kappaleen nimi on Paola. Kertoo siitä kipeästä kaipuusta ja ohitse kiitävästä onnen tunteesta, mikä eläs tietty nyttemmin aviosäätyyn siirtynyt säihkysilmä niin monelle meistä on aiemmin ehtinyt aiheuttaa. Vai niin? Ehkä tietämättä. Ehkä. Eli Dolby-kerhon julkaiseman Kytkislehden tämän vuoden toukokuun numeron keskiaukaama tyttönä ilman riiman kiertämään keikistellyt kaunotar. Eli Paula, just. Vedätit mua vähän jo. Siitä toukokuun numerosta tarjotaan tänä päivänä jopa 5 numeroisia summia. Ei, jumala, mulla on se lehti kyllä. Tämä vaan tiedoksi niille onnellisille, keneltä se lehti löytyy. No niin, hyvä tietää. Ottakaa yhteyttä allekirjoittaneeseen. No ei tässä ole enää mitään tehtävissä, kun nämä pöksyt on kerran pesty. Aha. Näistä on nyt hävinnyt ne hiivasienet ja kaikki riihivastot. Et oisko se Pirtti Hirmu pitänyt näitä niinku ominaan? Tiedä. Siis se mun Eli näissäkö se oli se hiivasieni esiintymä? Juu, eikä tästä ole kuin pari päivää, kun mä viimeksi kauhistelin sitä hajua taikka löyhää. On ne vähän vihertävät täältä vielä. Vaikka mä näitä ilmatiivissa astiassa niinku säilytinkin. Ai niin. Tai se sanoi lietteen Terokin, että häntä ihan oksettaa. Mut se nyt saattoi johtua tietysti ihan muista syistä. Kyllä.
No ettei tää nyt ihan hukkareissu olisi, kun mäkin oikeastaan kesälomalta kiirehdin tuuraamaan sitä teille tietymättömille kadonnutta juontajakollegaa. Eli jos olet Arska kuulolla, niin ilmoittele nyt ihmeessä itsestäsi jotain. Mutta jos mä nyt oikein ymmärsin, sä Tappi myös sävellät muun muassa mainosmusiikkia täällä Villa Mesolassa, vai kuinka? No joo, taikka ne nyt on lähinnä niinku erilaisia tunnareita tai tilaustöitä. Turhan vaatimaton taidat niin tää Jollas TV-tunnari, mistä tuli ehkä vähän liian mahtipontinen. Vaikka se kovelta kuulostaakin, niin kuin Pekka totesi, tai se pääjohtaja Aarnio. No sulla on nyt siinä kasetilla se Jollas TVn kanava tunnari, joten eiköhän kuunnella miltä se kuulostaa. Ja eikö tää ole nyt tän tilaussävellyksen maailman ensiesitys? Joo. Tai se kysyi minä Riitti tai se mun tyttärenikin, kun nykyisin opiskelee Moskovan suuressa sirkuksessa tulen nielieksi. Niin mitä kysy? Et ei kai sen oikein nimi nyt kuitenkaan ole Jackie tai Johnny. Ei, kun se on Jukka. Jukka Harma, vaikka kyllähän se Jackie-nimellä paremmin noin niin piireissä tunnetaan. Tai sitten Pyhänä Pietarina tai portinvartijana. Ai jumalauta! Kun mä sitä sen 60-vuotis juhlakipalettakin kun väsäsin, niin mä muistin, että se on Johnny. Ei kun Jackie. Mut vittuksen on väliä, kun ei mua kummiskaan edes kutsuttu niihin jättibileisiin. Ne kun ei voitakaan Matti Meikäläisiä. No ei tainnut pahemmin olla. Kun ne oli vähän hienommat juhlat ja musakin oli muutakin kuin rokkiläminää. Ei vanha enää jaksa kuulemma. Niin eikö ne ollut Tero ja kumppanit hommannut keinutuoli ja kaappikello ja jonkun maljakon noin niin kuin läksiäislahjaksi vähän etukäteen sille eläkeläispapalle. Ja sä sävelsit oikein jonkun synttärisävellyksen sille päivän sankarille. Niin se Johnny come home. Vaikka paremmin olisi sopinut se painu pois, Jack. No backing down now, so just take it away. I live by the code of the road every single night of my life. People all around you, but you're all alone. City by city, night after night. It's about time I take it nice and slow, yeah. Nothing comes easy, but it's worth the fight. I say it all the time, but then I start to roll, yeah. Little by little, mile after mile. You've been waiting for this all of your life, yeah. The time is now or go. No hesitation, no backing down now, so just take it away. Place I go, city by city, night after night. Been a long time on this lonely road, yeah. Nothing comes easy, but it's worth the fight. If you've seen it once, I've seen it twice before, yeah. Little by little, mile after mile. Radio Millenniumin aamu. Kuuntelet Radio Millenniumia ja mä olen Shane. Tai ehkä mun pitäisi sanoa, mä olen Shane ja sä kuuntelet Radio Millenniumia. Koska mä oon